Joo, isäntä, mehän täällä hyviä oluita tänne tässä kun loma. Perkele, kun toi remppa tuolla naapurissa jatkuu. Kaatavat seiniä siellä perhana siitä sitten. No, huomenna ei ole tätä ongelmaa saakeli. Huomenna tähän aikaan olla perskutarallaan, niin tuolla olla Tikkurilla suuret oluet, pienet panimot tapahtumassa. Ja kyllä mä ajattelin sieltä videoa laittaa, koska tämähän on sinällään erikoinen. Viime vuonna Tikkurilan soppi oli se oli niin kuin viimeisenä. Nyt se on niin kuin silleen toisena. Elikkä Tamperehan oli ensin. Se oli just siinä viikonloppuna, kun oli tämä Rammsteinin keikka taas täällä Helsingissä, niin se oli silloin. Joo. Ja nyt on sitten tämä sitten. Seuraavahan on nyt sitten Tikkurilasta. Sitten on Lahden reissu, eli Lahden panimo, mä käytän sanamuotoa Lahden reissu. Mun piti mennä sinne Lahden reissulle, mutta ei sitä nyt kaiken maailman kissaristiäisiä, koska pitää muistaa, että mikä on tulossa. Mikä on tulossa? Ei Pride. Siis joo, Pride kyllä kans, mutta samana viikonloppuna on Pride, tuska. Oluen ystävät hän tietää ehdottomasti, mikä se on. Sehän on Helsingin Craft Beer. Yeah. Kyllä. Mulle riittää yksi päivä kyllä siitä. Mennään tuossa katsoa, minkälaisia kivoja virityksiä siellä on. Siinä, joo, huomenna Tikkurilla on siinä. Ja sinne tulee vähän erikoisempaakin sakkia. Tullaan, siellä ollaan, jos toi nyt mä vähän siirsin tänne, näette paremmin. Niin siinä tulee hoppaa, kasipittistä, torniompani, on mukava, kun saada lappilaista porukkaakin mukaan sinne ja sitten kaikkea siltä väliltä. Ja yri siinä. Joo. Otetaan nyt tässä ollut katsaus, kun ei pitkä aikaa tehty. Kuukauden ollut katsausta, ollaan pidetty vähän taukoa. Niin meillä on täällä tämmöistä Triumph Pale Ale. 4,5 voltista, eli ihan tämmöistä kauppavahvusta. Ja jos joku kysyy, jos jollekin ei ole tuttu, eli Pollys tämmönen, niin tämä panimo tulee Britanniasta ja sieltä Walesin alueelta. Siinä. Mä oon pitkän aikaa toivonut, että mä saisin Walesin alueelta olutta. Niin kun siis, mä oon maistanut kyllä niin kuin alkoholittomia oluita Walesiltä, mutta ei ole tullut vastaan niin kuin näitä voltillisia. Et mä oon kytänyt niitä kyllä kansanterveyskauppa, eli Alkon puolelta, mutta niitä on niin helvetin vaikea saada, mutta aina meillä on yksi, joka jemmaa, että sinne terveisiin vaan Tammisto Sittarille. Sieltä löytyy aina semmoista eksoottista. Siis joo, melkein 8 euroa tölkki, mutta mä ymmärrän sen, että kun on tuommoista harvinaista, niin sit saa maksaa itse vähän kipeäksi siinä. Mutta sen kerran, kun saa jotain harvinaista, niin otetaan. Eli tämä on Triumphia Pale Ale 4,5 volttista. Tämmönen valo vasten, kun katsoin, niin tämmönen keltainen, ihan mehumainen, mutta ei kuohaa silleen kovin paljon. Hedelmän sieltä tämä vaikuttaa, mutta minusta tässä ei ole oikein mitään hedelmäisyyttä. Tässä on hyvät hopsit, kun tässä on noin. Sitten otettu tuohon humalaa. No menee ja tiedä. Ootas nyt, tossa löytyykin. Mitä tässä on? Tästä ohramallas, kaura, vehnä, sitten on humalat, hiiva. Mutta tässä ei niinku sanota sen ihmeemmin, että mitkä humalat tässä on. Että sille ei ole tuttu, mutta mä sanoisin, että on joku semmoinen hyvä humalalajike, semmoinen, joka tekee semmoisen pehmeän maun. Mistä näitä tietää, vaikka taas jotain saksalaisista, mutta jos joku tietää tarkemmin, niin kertokaa.
että minkälainen humalalaike tässä Triumphissa on. Tämä on ihan, tämä on muuten ihan hyvä makune, kelpaa ottaa. Ja sanotaan näin niin kuin kauppavahvuiseksi, niin mä sanon, että tämä menee semmoisellekin, joka ei välttämättä ehkä pitäisi tämmöisestä kelpaa juottaa ihan hyvin. Joo. Mä tuossa näytän, mä tuossa aikaisemmin kippasin tuon yhden. Niin, Tammistosta kun on kyse, niin sieltähän löytyy. Rattleria, juu, kyllä. Menkää ihmeessä ostaa, ei ollut mitään kova hintastakaan. Helvetin hyvän makusta Rattleria. Ja jos Rattleria ei ole tuttu, niin kannattaa ehdottomasti maistaa. Se on 2,5-volttista. Ja ideahan on siinä, että se ei ole varsinaisesti olutta, vaan se on vähän niin kuin virvoitusjuoma ja oluen niin kuin sellainen sekoitus siinä. Jotkut Rattlereista niin on yleensä pilattu sillä, että se sitruunan sitä on liikaa laitettu tai sitten se on liian makeeta. No tämä oli hyvä, tämä Erdingeri tekemä tässä. Että tässä oli niin kuin se kirpeys ja sitruunan kirpeys ja maku koallaan kyllä ehdottomasti. Siinä. Ja mikä oli jännä, että mä muutama päivä sitten, niin tuossa tiistaina, piipahdin Tammiston sittarissa. Ja mä sitten ajattelin, että mä otan kans jotain pientä alkoholitonta olutta siihen kylkeen siihen sitten näiden lisäksi. Niin sitten mä näin tämän Rattlerin, että jumalauta, että sitä pitää saada saakeli. Ja vuorokaus ennen mä katsoin netistä Juman kautta sitä, että olisi kiva saada. Katon niin kuin, että tekeekö noi Erdinger sitä ja tekehän ne Juman kautta. Mä lähdin jo sinne terveiset sinne. Paieriin, sinne. Ne varmaan ihan täpinässä. Saa nähdä vastaavatko. Messengerille lähetin. Joo. Mitä mä sanotaan tälle velsiläiselle oluelle? Mä en tiedä minkälaiset velsiläinen olut on niin kuin. Onhan siellä varmaan pulkkipanimoita. Pulkkitavaraa. Ei tullut koskaan käytyä siellä suunnalla. Mutta kyllä mä sanoisin, että sanottaisiko me semmoinen, otetaan semmoinen varovainen arvio tälle Triumphille. Että 4/5 olisi varmaan aika hyvä. Eli makuhan tässä on kohdallaan ja tolleen. Ehkä pikemminkin en anna sen takia täysiä tälle, koska täytyisi päästä vähän tarkemmin sisään, minkälaista siellä tarjotaan oluita niin kuin velsissä yleensäkin. Mutta kyllä tämä niin kuin, kyllä 4,5 on ihan hyvä minusta siinä ottaa siinä, että sieltä pohjalta. Joo. Että menkää ihmeessä. Jos joku kysyy, miten se löytää se tämmöisiä hienouksia sieltä Tammiston sittarista. Menette sinne juomaosastolle. Siinä on ensinnä niin kuin, kun siinä yhdellä kohtaan on alkoholittomat. Ja sitten, eikä nämä ole niin kuin oikealla puolella ja vasemmalla puolella sitten nämä niin kuin voltilliset. Ja sieltä löytyy tietenkin, se on siellä melkein kulmassa, mutta tämän alkoholittomien oikealla puolella, menette käytävän päähän, siinä on semmoinen pieni nurkka. Ja siinä on semmoinen, mistä löytyy aina jotain erikoisempaakin sitten. Niin kuin se, menkää ihmeessä katsomaan sieltä. Siellä on. Mä oon silloin kerran pongasin sieltä brasilialaistakin olutta. Ei ollut mahdollisuus vaan silloin, kun se oli niin, en raskinut ostaa sitä. Mutta sieltä jopa brasilialaista oluttakin saa. Yleensä me on tullut Puolaa. Nyt siellä on ollut Unkaria. Sitten siellä on ollut saksalaista pienpanimoa ihan Berliinin nurkalta ja kaikkea tuommoista. Sieltä löytyy kyllä. Ja Amperlaakeri, ihan semmoista siinä. Että kyllähän
Kyllä Tammistosta löytyy saakeli siinä, ja jos on epävarma, niin kysy ihmeessä, kyllä sieltä aina sieltä jotain löytyy. Ja sen sanon, että kun sinne menee sinne Tammiston sittari olutosastolle, katsokaa ihan rauhassa ensin, mitä siellä on tarjolla, älkää ottako mitä sattuu siitä ensimmäisenä siinä, vaan katsokaa ihan rauhassa, mitä löytyy semmoista siinä. Ja mehän, jotka käytetään Pimpelissiä, sitä sovellusta, niin mehän ollaan jo vähän paremmin niin kuin kartalla siitä. Mutta mä sanoin, että kannattaa rohkeasti kokeilla. Siellä on muun muassa nyt, jos ei ole tämä Naantalin mallassepät, ei ole tuttu, niin siellä nyt niitä on aika paljon toivottu sinne ja niitä on saatu. Myöskin panimoyhtiö Tujun olutta löytyy vallan hyvä valikoima, että menkää ihmeessä hakemaan sieltä. Että kyllä näin on. Ja sitten älkää unohta, kun myöskään Tammiston oma olutta. Siellä on nyt Nitpaa ja oliko se vaaleita laakeria tarjolla ihan kauppavahvusta. Ja aikaisemmin ollut nytten tämmöisessä 0,4/0,5 tölkissä, eli pyöreästi puolikkaassa tölkissä. No nyt saa myöskin pienissä tölkeissä siinä. Se löytyy sieltä ihan takaa. Niin. Kattokaa, sieltä löytyy. Jopa japsiakin löytyy. Japanilaistakin löytyy, thaimaalaista siinä, että kaikkea mahdollista.